valmentajalla on todella suuri merkitys. Just sitä, kun ajattelee, että siellä hallilla tai harrastuksessa ylipäänsä vietetään niin paljon aikaa. Hyvä valmentaja mun mielestä kykenee luomaan siinä tilanteessa siihen ryhmään niin kuin luotettavan ja rakentuvan suhteen. Että se ihminen on kokonaisuus, jota pitää kohdella niin kuin itseäkin haluaisi kohdeltavan. Ihana kultainen sääntö. Se on vaan yksinkertaisesti niin totta. Voi olla tilanne, että sille urheilijalle, kasvolle nuorelle, tämä valmentaja on se merkityksellisin ihmissuhde, mikä hänellä loppupeleissä on. Se on äärimmäisen tärkeä. Mun valmentaja oli Juhani Kilkast. Häntä kutsutaan Jussiksi. Hän oli rauhallinen, oli luotettava, jolle uskalsi kertoa kaikki. Hauska, jakso kuunnella meidän hölmöjä juttuja ja oli tosi kärsivällinen. Todella siis ihan, eikä koskaan suuttunut. Ensimmäinen henkilökohtainen valmentaja oli Raimo Kuoppaho, Rami tai Kuoppis niin kuin sanotaan, joka otti mut sitten mukaan moniottelun maailmaan. Hän oli tosi kiinnostunut, mitä mulle kuuluu, siis että koti, koulu, harrastukset, unelmat, kaikki minkälainen päivätilanne on ja sun muuta. Et jotenkin musta tuntuu, että hän oikeasti niin kuin halusi ymmärtää mua sen lisäksi, että mä oon urheilija, niin myös niin kuin ihmisenä. Ja hänelle pystyi puhumaan ihan mistä tahansa asioista. Että ei ollut sellaista asiaa, mikä olisi niin kuin ollut, että ei uskalla mennä sanomaan. Ei ollut mitään semmoista, että nyt sä mokasit tai teit huonosti. Se palaute oli aina sama, että sä teet parhaas, että se riittää, että hyvä. Jos oli tiukkoja paikkoja tai jännitteisiä paikkoja, hän tuki ja oli turvaa. Ja sitten myös ne luottamukselliset keskustelut, mitä sovittiin, että ne on luottamuksia, se myös pysyy sellaisena. Mulla on vahva tunne siitä, että hän arvostaa minua just sellaisena kuin mä oon. Että se on niin kuin ok. Kaikki ne epävarmuuksineen tai kysymyksineen tai puutteineen, mitkä monesti urheilumaailmassa tulee tosi näkyväksi. Että se on ok, se ei haittaa. Silloin kun mä itse valmensin ja nyt myös omassa ammatissani, niin aivan varmasti toistan niitä samankaltaisia tapoja. Kyllähän ihminen aina tekee niin, että sen mitä oppii silloin pienenä, esimerkiksi tästä just millä tavalla sulle puhutaan tai suhun suhtaudutaan, niin kyllä sä siirrät sitä sitten aikuisena eteenpäin. Se esimerkki, minkä Rami antoi mulle, niin mä jotenkin haluaisin itse myös olla siinä määrin niin kuin niiden arvojen niin kuin kaltainen kuin mitä Rami oli. Et jos mä kuitenkin itse sitten sen urheilulla jälkeen, niin olen tehnyt opettajan valmentajatöitä myös itse. Et jotenkin se peruspohja, tietysti se oli koti ja perhe, niin kuin, mille jatkumolle ikään kuin Rami hyvin tuli, niin mä oon jotenkin pyrkinyt toteuttaa myös sitä itse. Mutta tietenkin sitten vasta aikuisenahan sen on ymmärtänyt niin kuin lopullisesti, että kuinka suuri merkitys sillä oli. Kaikkeen siihenkin, että se kannusti meitä sinne valmennukseen. Sitten kyllä tiesin aina, että mä haluan opettajaksi, mutta mä en ollut ollenkaan varma, että se on hyvä ratkaisu. Niin kyllä se sanoi usein, että oot sen tyylinen, että varmasti tulisi hyvä opettaja. Ja mä en tiedä, miten voisi edes kiittää kaikista niistä vuosista tarpeeksi. Että se on kuitenkin ollut niin suuri osa elämää. Mitä enemmän etäisyyttä tai niinku ikä on tullut, sen enemmän mä arvostan häntä niinku ihmisenä, että miten hän kannatteli tai jotenkin niinku ehkä oli kiinnostunut siitä, miten mulla menee. Ja hän kantoi ehkä vastuuta yli sen urheiluurankin, että mihin päin mä niinku elämässä ohjaudun. Että kysymysten kautta ja jotain semmoista turvallista treeniyhteisöä niinku luomalla tai varmistamalla se, niin se oli ehkä semmoinen niinku suuri. Höystettynä sitten semmoisella autenttisella persoonalla ja hyvällä huumorilla. Kyllä, edelleen on mielessä.